Siis mä tarviin kovalevyadapterin. Mä näytän. Tämä kovalevy, mikä jäi mun koneesta, niin mä tarviin tälle adapterin mun pikkukoneelle. Joten mä lähden hakemaan semmoista Prismasta. Ja otan teidät mukaan. Sinänsä mua vähän niin kuin jännittää tää matka, koska mä en tiedä, onko siellä Prismassa porukkaa vai eikö. Joko siellä on tai sitten siellä ei ole. Mut yöllä kun siellä ei ehkä ole, niin en käytä maskeja. Rikon laitoksen sääntöjä, että en ilmoita, että lähden vielä kerran kauppaan, vaan menen sinne itse, koska itsenäistyvä nuori saa tehdä mitä haluaa. Tämä on minun strategia ohjaaja vastaan. Oi, ollaisen tää yövuoro, kun autoisen tää menee jonkin verran. Ja mennään niin jumaan perkuleesta. Sinne lähetti. Mä oon Halikon keskusta. Nytte ja. Rankka kävelymatka oikeesti, ei niinku jaksa. Se on pakko mennä. Mennä ostamaan semmonen kapistus. Vois vieläkö kääntyä takaisin. Tei sitä jostain kummasis jaksa. Täällä ei oo ketään. Ne on mun mielestä täällä jossain. Täällä ei oo ketään Prismassa. Mut täällä. Tollanen. Uski C, uski A. Mä lautan mikä pakkaus tää on. Mut kai tää nyt sit toimii. Luulisin. En mä tiedä mitä tää niinku tekee, mut kiintolevy sovitin. Joku 30 euroa oikeesti tämmösen. Vois voinut tietenkin ostaa täältä päivällä tämmösen, mut en sit tajunnut, niin nyt mä tulin hakee tämmösen. Nyt se on ostettu. Sitten tulos Prismasta. Täällä ei oo ketään. Mä oon yksin täällä. Toi mun kato toimii. Auringon nousu on tulossa tuolta. On kyllä kaunis taivas. Ja oli hiljainen Prisma. Ei ollut ihmisiä. Nyt mä menen editoin videoita lisää. Ja no. Tää oli vaan tämmönen asuvideo. Mut jos haluat lisää tämmösiä seikkailuvideoita, niin jätä tykkäys, tilaa kanava ja kerro mikä seikkailu seuraavaksi tehdään. Yöllisiä seikkailuja luvassa. Kello on 3:15. Mulla tulee vähän kiire. Ei ollut kameraa äsken, mutta tuot pusikos. Siellä on joku, mä kuulin. Pomppi. En nähnyt mikä. Tulee kuono esille. Ja se on oranssi kuono. Kettu lähti vetää tonne. Säikähti muuten pikkasen kun näki mut. Jos olisi ollut susi, olisi ollut pahempi. Onneksi oli kettu.